Oikein paljon tervetuloa Paten puuhanurkkaan. Tänään olisi tarkoituksena tehdä autotalliin uusi kynnys. Ja tässä nähdään seuraavaksi, millainen se oli aikaisemmin. Ja nyt tosiaan tähän on tehty vähän pohjatyötä ja sitten on laitettu tällaista muutaman millin paksusta potkupeltiä ja sitten se on liimattu tuohon kiinni. Niin ei muuta kuin lähdetään tekemään ja katsotaan miten tää tapahtuu. Eli ensiksi vaan putsataan koko alue irtotavarasta, jotta voidaan tehdä laastista uusi kerros kynnyksen kohdalle. Sitten kun on puhdasta jälkeä, niin sitten sekoitetaan laasti. Ja tosiaan kannattaa katsoa vain paketin kyljestä toi laastin teko-ohje. Ja itse käytin tässä tuommoista sokkeli- ja oikaisulaastia lakalta. Ja tähän sekoittamiseen me käytiin ihan tuollaista laastin tai sementin sekoitus tuollaista terää tuohon porakoneeseen, että se on ihan helppo tapa tehdä tämmösiä. Ja sitten kun laastit on sekoitettu, niin ei muuta kuin levittämään. Ja mä levitin tätä ihan tällaisella pakkelilastalla. Eli yleensä tällaista käytetään ihan tuollaiseen kipsilevyseinään paikkaamiseen, mutta soveltuu ihan hyvin tällaiseen pikkulaastihommiin myös. Ja tosiaan toi laastihan pitäisi olla tuollaista aika hammastahnamaista koostumukseltaan, niin sitten se on helppo levittää ja se pitäisi kovettua aika optimaalisen kovaksi. Eli tällainen siitä nyt sitten tuli levityksen jälkeen, että omasta mielestä aika kivan tasainen. Ja tässä nyt sitten on tää kynnys vuorokauden jälkeen, eli tää on nyt aika lailla kuivunut. Ainoa pikku juttu tässä oli se, että joutui yöksi laittamaan ton tallin oven kiinni, joten siihen jäi muutama tommonen pieni painauma, mutta nekään ei haittaa, koska tähän vielä tehdään jatkokäsittely. Mutta tietenkin tämä voisi jättää sitten vaan tähän vaiheeseen halutessaan. Ja sitten seuraavaksi tuosta ihan tällaisella ylijäämäpalalla ratsuttelin noin ylimääräiset kuivuneet laastit pois tuosta. Eli ei haittaa vaikka sitä laastia vähän levittäisikin tuohon niinku yli, niin tälleen sen saa aika helposti ratsutettua pois. Niin, tämmönen siitä nyt tuli. Oikeastaan ihan hyvä omasta mielestä. Ainoa vaan, että tässäkin on se ongelma, että tästä kun ajaa autolla, niin tää tulee kulumaan ajan myötä. Niin mä vedän tähän vielä pellit sitten päälle, niin tästä tulee aika paljon pitkäkestoisempi. Eli tähän tulee sitten tämmöstä potkupeltiä, tai joku pari milliä paksuu. 25 senttiä leveä tai syvä tässä suunnassa. Ja sitten tämä on tämä yksi pala 2 metriä pitkä. Eli ensiksi pitää leikata, tähän tulee siis kaksi palaa. Pitää leikata nämä oikein pituisiksi. Ja sitten pitää vielä, koska tämä ei ole ihan tasainen, tämä saumakohta, niin pitää sitten vähän taivutella tätä peltiä. Niin katsotaan, miten se sitten onnistuu, koska ei oikein ole mitään taivutusvälineitä. Mutta eiköhän me jotain siihenkin keksitä. Mutta tosiaan, ei muuta kuin aletaan työstämään tätä. Eli ensiksi aloitetaan ihan mittaamalla nämä kynnyspellit oikeaan mittaan. Ja sitten tuosta rälläkällä vedetään ne poikki. Ja tässä mä käytän tuollaista hitsausmaskia päässä, koska tuosta lentelee aika paljon tätä alumiinipalasta. Ja mä eka vedin noilla pelkillä suojalaseilla, niin ei tuntunut naamassa ihan hirveän kivalta, niin oli tuossa niin kuin periaatteessa koko naamassa suojan. Sitten tästä kun katsoo, niin tuossa tulee aika paljon tuota pölyä, niin joku hengityssuoja on varmaan ihan hyvä tuossa kohtaa olla, mutta se ei nyt tässä tullut kuitenkaan mulla käytettyä. Toi menee kyllä ihan niin kuin tosi nätisti tuolla rälläkän teräsleikkauslaikalla, joten siitä vaan. Ja sitten mulla on tuossa
erikseen tommonen alumiinille tarkoitettu tommonen hiomalaikka, niin sillä pystyy kivasti hiomaan noi terävät leikkauskulmat. Mut tosiaan tähän taittamiseen tai tuon kulman tekemiseen mä kehittelin tämmösen hienon systeemin. Eli vasaralla ja puukalikalla hakkaan siihen sen kulman ja sitten mä pistin tuollaisilla puristimilla kiinni tuollaisen metallilevyn ja puun väliin. Varmaan 2 puukappalettakin ihan riittää. Toi metalli on siitä hyvä, että siitä saa sitten sellaisen vähän niin kuin terävämmän kulman siihen. Sitten mulla oli noin niin kuin toi kulma katsottuna tällaisilla 2 puun palalla. Tietenkään se nyt ei ihan hirveän tarkkaan, mutta jotain suuntaa siitä kuitenkin saa. Ja tää toimii ihan hyvin tää vasaran hakkaamismenetelmä. Ei sit nyt ihan tasainen tuu, että jos olisi joku sellainen taivutusmenetelmä, niin sillä voisi tulla ehkä vähän parempaa. Mut sit tosiaan kun ne on molemmat leikattu ja taivutettu, niin sitten vähän sommitellaan tässä vielä, että miten ne tulisi suoraan tohon. Ja sitten, että miten ne menee ton kynnyksen yli, kuinka monta senttiä menee niinku molemmille puolille. Sitten mä otin tähän vielä tommoset vähän pidemmät kuunpalat, että mä näin, että mihin kohtaan se tulee, ettei tarvitse koko ajan niin paljon mitta kädessä. Ja sitten mä laitoin tohon tällaista jotain polymeeriliimaa. Ja kohta nähdään, niin ei se ihan täydellinen oo, että jotkut ruuvit ois kyllä hyvät, mutta koska tossa tallin puolella on lattia lämmitys ja siellä menee anturat maassa, niin mä en oikein uskalla siihen alkaa porailemaan, mutta tohon ramppiin mä pystyisin sen kyllä kiinnittämään ruuveilla, että jos ei nyt tällä liimalla oikein tahdo pysyä tossa, niin sitten mä pistän tohon ramppiin ainakin varmaan 3 ruuvia per tollanen levy. Niin mä uskon, että se pysyy ainakin siinä paikallaan niillä. Mut sit tosiaan mä laitoin tähän vielä koko pituudelta tuota puutavaraa. Ja sitten mä heitin noi mun hitsauspöydän metallilevyt siihen päälle. Eli molemmille noille puolille tuli noin 80 kiloa terästä päälle. Ja ne sai olla siinä niinku iltaan asti, että yöksi mä kuitenkin sitten laitoin tuon rallin oven lukkoon. Ja tossa jos ne olisi nyt sit siinä saanut olla sen ainakin vuorokauden noin painotussa päällä, niin voi olla, että sit olisi tullut pikkusen parempi. Mutta kyllä se nyt ainakin alkuun tälleen välttääs. Noni, tämmönen sitten tästä saatiin nytte tulemaan. Toi liimaus nyt ei ole ehkä ihan niinku se kaikista paras tapa saada tätä tähän kiinni. Että en nyt tiedä näkeekö sieltä kamerasta, mutta tää vähän jo tästä nousi. Tietenkin jos tän olisi antanut kuivua sen ainakin vuorokauden, niin olisi voinut olla eri tilanne. Mut katsoa nyt, että pysyykö se kuitenkin kiinni tän liimalla. Jos ei, niin sit mä varmaan joudun sen tosta poraamaan tähän ramppiin kiinni. Mä en tiedä, että uskallanko mä sitä laittaa tänne tallin betonilattiaan kiinni, koska siellä menee lämmitysanturit. Ja mä en ole ihan varma, että missä kohtaa ne menee. Tietenkin, jos mä jollain selvittäisin, missä kohtaa ne menee, niin sitten voisi poraa niiden niinku vierestä ja kiinnittää siten. Mutta mä uskon, että kuitenkin, jos tähän vaan kiinnittäisi, laittaisi joku 3 ruuvia per levy, niin kyllä se varmaan sillä pysyisi ihan hyvin. Mutta kuitenkin, tällainen siitä tuli. Pistäkää kommentti alas, että mitä piditte tästä projektista. Ja tuliks ihan pätevän oloinen kynnys. Ja sit tietenkin pistäkää tykkäys tulemaan videolle ja tilatkaa kanava.